Thank you.
Thank you.
Carl Nielsenin sinfonia numero 5, opus 50, päätti Radion sinfoniorkesterin konsertin tänään. Orkesteria johti ylikapellimestari Hannu Lintu. Christoffer Sundqvist soitti lumovat klarinettisoolot teoksen ensimmäisessä osassa ja pikkurumpua soitti Jani Niinimäki. Nielsenille tyypillisesti tämä teos päättyi eri sävellajien kuin mistä se alkoi, siksi sillä ei ole tapana käyttää sävellajia. Ja tässä juuri nämä mainitsemani Christoffer Sundqvist ja Jani Niinimäki saivat erikseen raikuvat aplodit. Paitsi että teos on muodoltaan erikoinen, se on myös harmonisesti rohkea. Haastattelijalle Nielsen kehaisi. Jotkut ovat sanoneet, että Arnold Schönberg voi nyt pakata laukkunsa ja häipyä. Minun riitasointuni ovat pahempia. En usko sitä. Eikä se nyt näin nykynäkökulmasta lähes 100 vuoden päästä uskottavalta tunnukaan. Nielsen pysyttelee kuitenkin tonaliteetin tuntumassa kaikessa, mitä hän tekeekin. Muotorakenteessa Nielsenillä myös oli uudistamista. Hän selitti sen niin, että vanhassa sinfoniamuodossa kaikki tärkeä sanottiin ensimmäisessä allegrossa. Sen jälkeen tuli vastakohdaksi rauhallinen andante, mutta sitä seurasi scherzo, jossa mentiin liian lujaa ja pilattiin finaali, jossa jo muutenkin ideat olivat lopussa. En ihmettelisi, jos Beethoven olisi tuntenut näin 9. sinfoniassaan, jossa hän otti finaalissa ihmisäänen avukseen. Hannu Lintu tuli uudelleen lavalle ja uudelleen korokkeelle. Siinä hän nostattaa vielä kerran orkesterinsa seisomaan. Ja nyt orkesteri istuu jälleen alas ylimääräistä varten.